Vain elämää alkaa siis, tämä ei ala, mutta tämä on minun joku 2. elokuva. Alkaa. Joko taas? Taas minun pupupehmoni on pudonnut. Ja mitäs tänään tulee tehtyä? No toivottavasti ei mitään pahaa. No mennään. En halua tänään. Tänään on sunnuntai ja pitää jotain tosi kivaa. Huomenna alkaa taas työt. Soita vaikka kamuille. Moi, voitteko te olla? Okei, moi. Sami! Sami! Mä en pysy pystyssä. Mä vasta heräsin. Tai siis, miksi sä oot jo hereillä 7? No ihan sama. Mun pitää hauskaa koko päivän. Okei, no mitä asiaa? Yhdessä mun kaverit tulee, jotka on siskokset meille. Ok, ja mitä te teette? Me vaikka jotain tyynysotaa ja jotain semmosia tyttöjen juttuja. Ok. No joita Salmia. Sä voit hoitaa sitä. Ok. Bim bam! Täällä on niin ihanaa olla. Ui, täällä on lapsikin jo. Moi Miuli ja Mai ja moi Anna. Oikeesti Twilight, täällä on niin ihanaa. No mut mitäs me tehdään? No vaikka ollaan tyynysotaa, jos se käy teille. Tietty, mä rakastan niin tyynysotaa. Siis tyynysotaa. Kai sä ymmärrät. Sori. No. Tässä on tyyny. Tyyny. Ja tuolla on yksi vielä. Noniin, hei! Twilight! Aija! Tyynysota on niin parasta. Lopetetaanko jo? Joo, mennään vaikka ulos. Siellä on varmasti kivaa. Tämä on niin rankka Twilight. Ketkä siinä on? Muljannat. Oh, mitäs mä tekisin vaikka näin? Twilight! Ei! Mitä täällä on käynyt? Jatkuu seuraavassa jaksossa.